Joo, hei vaan. Nyt mulla kävi kardinaali munaus. Mä unohdin aamupäivällä ottaa tämän kameran mukaan. Tää on eka kerta, kun näin käy. Siellä on 17 astetta pakkasta. No ei oo, ei ehkä enää. Siellä on 14 astetta pakkasta. Ja mä tuuletan täällä, koska tää kämppä on kuin olisi helvetissä. Kuu. Varsin kuu. Mut hei, kattokas, mitä Toni ilmeisesti antoi lahjoituksena. Mä olin punaviinipäissäni silloin, kun näistä asioista puhuttiin, että mä muistan hyvin pätkittäin asioita. Siitä keskustelusta videopuhelussa oltiin, mutta ding, siinä on tietokone. Tai siis siinä on ainakin koppa, mistä mä olen tyytyväinen. Paitsi että siinäkin on Virtalahden ylhäällä. Mutta mä oon tyytyväinen kyllä tästä vehkeestä. Mä en oikein tiedä, mitä siellä on sisällä. Toni sanoi äsken, että siellä ilmeisesti on emolevy, josta on pinnit vääntyneet. Eli se on Intelin joku emolevy. Tai siis Intelin prossulla joku emolevy, missä on sit noita pinnit on niinku siinä emolevyssä. Eli se on paskamainen juttu, ne pinnit on vaikeampia, ne on lyhyempiä, ne on vaikeampi saada suoraksi, mutta kyllä ne yleensä saa ja kyllä ne kestää sen ainakin kerran vääntymisen. Et se on sitten eri asia, jos niitä on ihan niinku vääntämällä väännetty rikki. Mutta jos ne on avauttirallaan vaan taittuneet, niin ne kyllä saa siitä nostettua vielä. Yleensä niin, että ne pinnit kestää sen. Joo, pääsette siihen, koska mulla on täällä kassissa tavaraa. Minulla on pitkästä aikaa popcornia. Rainbow, koska niissä muissa ei ole mitään eroa. Mä ostin Taffelin popcornia testiksi tuossa joku 3 viikkoa, varmaan pidempi aika, 3 viikkoa sitten. Maistuu aivan samalle kuin noin. Ruisreikä, leipä, jokioisten leivältä. Näissä on paljon eetä, koska tämä on jokioisten leivältä ja nehän sitä eetä tykkää käyttää. Tässähän sitä ei kyllä mainita, että juurikaan olisi, mutta koska se tulee jokioisten leivältä, niin tämä on täynnä eetä. Ei aineita siis. Joo, ne on tietenkin luonnollisia ainesosia, joo. Mutta yhtä lailla niin on moni muukin myrkyllinen asia täysin luonnollista. Sitten mä ostin keksejä, vaikkei mä saisi ostaa keksejä johtuen sairaudestani, mutta minä ostin jaffakeksejä, nämä on aitoja jaffakeksejä, mutta nämä on tehty siitä marmelaadista, tai täällä sisällä on sitä marmelaadia, missä tehdään vihreitä kuulia. Ja nämä oli aivan hemmetin hyviä. Koska näissä on paksu pohja, niin sitä marmelaadia periaatteessa ei oikein maista, ellei sitä ota erikseen siitä irti. Ja sit muuten se maistuu ihan samalle kuin ne normit jaffaketjut tai jopa ne halvat. Se pohja on niin iso näissä, että se syö kaiken maun. Mutta siis pelkästään kun ne repii sieltä irti, niin on hyvä. Kevyt meekursti. Ja syynhän te tiedättekin, siinä on enemmän lihoa. Sitten mä tein erikoisen. Mä ostin pitkästä aikaa Saarioisen kinkku. Näitä toiset sanoo roiskeläppiksi, mutta mä sanon, että roiskeläppä tulee vain Atrialta, koska se merkitsee sitä, miltä se näyttää. Kattakaa niitä Atrian pitsoja. Siis nehän on roiskastu. Nää on tasaisesti yleensä levinneet kuitenkin. Ellei nää ole kauppakassissa vääntynyt, sitten siihen tulee se semmonen lovi siihen päällisten päälle. Mitäs muuta? Niin sitten on se vanha ostos, mikä tuli sieltä Prismasta, kun me mentiin jostain jouluostoksia, tai joulupöytä ruokia. Niin mä oon vaan ahnehtinut niitä jo nyt ja nyt menee tää juustopaketti. No me mennään huomenna uudelleen, että ei kai nyt niin kauheeta. Ja sitten tuli roskapuski vielä. Joo, siinä ne oli. Sitten se on vaan toi. Mut eipä ollutkaan, ei muuten ollutkaan. Meinaa tosta äskeisestä koneesta. Niin
Tässä on sen ikivanat DDR3 muistit. Näitähän mulla on työhuoneessa miljoona. Aadatan perusjuttuja. Nämä on yleensä tulee jonkun HP mukana. Mut sitten täällä on tämä prosessori. Tää on joku Intelin prossu. Tää on i3, kun tää nyt oli. Mikä siinä on? No joku 4-tonninen toi on. Mä kirjoitan sen sitten johonkin deskriptiin, jos jaksan. Jos kiinnostaa. Mut siitä saa sitten kyllä tarvitsija mahdollisesti, niin voin sitten sen eteenpäin laittaa. Mullahan tolle ei ole käytännössä mitään tarvetta. Tosin tossa mun... Oho. Mä muuten otan ton pizzan nyt. Niin, mullahan on siis joku i7 tossa mun palomuurissa, PFC:n koneessa. Ei sen tarvitsis vielä niin paljon virtaa, kun se vie. Niin voi olla, että mä ehkä tosta koneesta, jos mä saan ne pinnit kondikseen, niin vois tehdä sit semmosen vähän kevyemmin virtaa ottavan palomuurin. Tää on varmaan jo... Kuitenkin tää on sen verran tuore tämä näin, että tää on varmaan tehokkaampi kuin toi i7, mikä on varmaan joku 2700-2500. Mitä ne oli ne lähes ensimmäiset i7? Niin toi on joku semmonen, mikä mun tuolla on. Että mun sähkölaskut on nyt jo 44€ kuussa siirto ja käyttö. Niin. Siis yhteensä. Niin. Voisihan siitä ottaa ainakin kympin pois. Ja eikä sekään yhtään, että mulla on toi mun LED-selli, mikä mulla on sitten toi tiedostopalvelin kautta selli. Siinä on AMD:n FX-prosessori, 8500 taisi olla. Ja ne aika usein vaihdellaan tossa. No, sähköyhtiöt tykkää musta. Mulla on isosti ystäviä. Yleensä ne tyypit on nyt mun ystäviä siellä, jotka ei hyvin monen mun ystäviä ole tai jotka eivät niitä ystäväkseen halua. Niin päin se taitaa mennä. Koska mä maksan kyllä vähän turhasta siitä vaan, että mulla on nää. Oho, että mulla on noin kaksi konetta täällä. Kyllähän mä nyt näistä tavallaan ihan täysin turhasta maksan. Et, täällä on FX 8500 AMD Prossu. Ihan sairas. Laitos. Siis tehokashan se on. Ei siitä ei pääse mihinkään. Se on tosi tehokas. Ja tekee sen, mitä se nyt tekee, niin liiankin hyvin. Ja sit mulla on myös tämä. No okei, mulla on gigainen nettiyhteys. Se tarvitsee kyllä aika paljon tehoa. Mutta toisaalta toi i3 saattaa kyetä pyörittämään näitä juttuja vallan mainiosti. Ja sit se veisi vähemmän virtaa. Mut ei toi virran käyttö, ei se oo mulla niin, en mä ainakaan ajattele mitään vihreitä arvoja. Se pois minusta, hyvin helvetti. Minä haluan tehoa, tehoa ja tehoa. Mut jos siinä on semmonen juttu, että jopa tällä i3:lla saisi enemmän tehoa kuin tuolla ensimmäisellä i7:lla, niin kyllähän tää nyt kiinnostaa siksi jo. Ja se on ihan kiva plussa, jos se vie vähemmän sähköä ja mulla on pienikin sähkölasku. Mut en mä niinku sitä, se ei määrittele mun toimintatapaani muuten. Niinku. No ja tossa nyt ollut varmaan 3 vuotta. Varmaan enemmänkin jo. Ja on toiminut hyvin. Paitsi nyt tehän mulla hajos tosta PFC:stä, niin se virta lähde. Ja kovalevy. Ja varmaan sama aika. Muuten on toiminut hyvin. Ei mulla CPU:ssa ollut missään laitteessa ikinä mitään vikaa. Muistit toimii hyvin. Ei kai siinä. Mut kyllä mä katson sen emolevyn, että jos mä saisin tän johonkin, mä saatan katsoa sen jopa, että menisikö se suoraan tohon. Mut sit jos se menee siihen, niin sitten tää tuskin on ainakaan nopeampi. Koska...
Mä en kyllä muista sitä järjestystä, että milloin I3 tuli. Oliko I3 silloin, kun ensimmäiset I7 tuli? Mä en muista. Niin, eikä nää kyllä mene. Onhan tää nyt paljon pienempi. Mä yritän tästä saada selvää, että mitä vuotta tässä näkyy, mutta se vuosi, mitä on näissä prossuissa päällä, niin ei yleensäkään merkkaa yhtään mitään. Tämä on itse asiassa tehty Vietnamissa. Ja tässä sanotaan, että taas 3,5 GHz peruskelloilla. No sehän on enemmän kuin tarpeeksi. Joo, no, kyllä. Miksei. Mut joo, otetaan nää kuitenkin tästä ison magneetin päältä pois. Joo, näissä mä laitan sulle. Iltaruoka on tulossa. Ja mä laitan tän pizzan tänne. Tää on jotain itsekin syötä. Mulla periaatteessa ei oo mitään määrättyä joululomaa. Mulla olisi varmaan sit niin kun jouluaattonakin töitä. Mutta nyt katsotaan. Mä en ainakaan päivällä huomenna mene sinne, koska me mennään huomenna ajoissa noihin kauppoihin. Et ehkä sen jälkeen mä menen vielä töissä käymään. Siellä on... No oikeastaan kun ei oo mitään. Yksi kärry pitäisi käydä siirtämässä omalle paikalle. Se on aina mitä mulla niinku on. Nyt tämmösiä niinku seisovia hommia. Niin... Ehkä sille ei ole nyt niin kiire. Ja sitten taas niin kuin joulun jälkeisellä viikolla, niin en mä haluaisi pitää niin pitkää lomaa, että kyllä mä sitten niin kuin käyn. Mutta nyt nämä päivät tässä ennen joulua, niin taidan pistää niin sanotusti pillit pussiin työn osalta. Koska nyt ei ole mitään missään muutenkaan. Niin. Ja tilanne on niin hyvä, että nyt ei oikeasti tarvi oikeastaan tehdä mitään. Onhan siellä aina jotain, jos keksis. Niin kuin, tai siis kyllä keksis aina jotain tekemistä, sit kun siellä paikan päällä on. Mutta mitään huutavia asioita ei ole missään. Kaikki on aika hyvin tältä osin. Mut joo, mä rupean nyt syömään ja sitten me katsotaan toi emolevy tosta. Ja sitten vähäksi aikaa editoimaan ja nukkumaan. Koska huomenna on pitkä päivä. Hei hei. Hei. Do.